Tähän opetuksen valmistautunut on ollut mulle yksi tuskallisimmista, ehkä tosiaan vähiten siksi, että käsi on ollut kipeä, mutta myös sen takia, kun se jotenkin tuntuu, että eihän tästä saa mitään positiivista irti lainausmerkissä. Mutta katsotaan sitten, mitä Herra tässä avaa. Monestihan se on silleen, että hän tavallaan ikään kuin, eikä vaan ikään kuin, vaan hän yllättää sitten siinä, mitä hän sen kautta sitten puhuu. Viime kerrasta sen verran, että Jarmo tosiaan tulkitsi ilmestyskirjan 13. luvun tätä pedon symboliikkaa niin Danielin kirjan ennustusten valossa. Meri kuvasi ja kuvaa kansojen joukkoa, josta nousee lopun ajan valta, antikristus, saatana edustaja maan päällä. Ja tuon pedon voi myös nähdä yhdistelmänä aiempien maailmanvaltojen piirteitä, eli siellä on Babyloniaa, Medo-Persiaa, Kreikkaa ja Roomaa. Ja loppujen lopuksi kaikilla sillä vähän semmoinen Rooman henkinen perintö sitten vielä olemassa. Ja tämä pedon valta, niin se on poliittista, väkivaltaista, väkivaltaan nojaavaa ja Jumalan valtakuntaa ja Jumalaa vastaan suuntautunutta. Ja sitten Jarmo kertoi vielä siitä tulkinnasta, jonka mukaan antikristus nähdään todellisena historiallisena henkilönä, joka saa voimansa saatanalta ja hallitsee noin 3,5 vuotta. Ja se jäljittelee Kristusta. Sillä on kuolin haava, joka paranee ja se tekee ihmeitä ja vaatii palvontaa. Antikristuksen sanoma, se on Jumalaa pilkkaavaa, ihmiskeskeistä ja myös semmoista petollista rauhaa lupaavaa. Mutta lopulta sen valta, se johtaa uskovien vainoon ja väkivaltaan. Ja on todennäköistä, että kristityt ovat maan päällä antikristuksen vallan aikana ja joutuvat kestämään painostusta, vainoa ja kuolemaa. Ja sen vuoksi myös ilmestyskirjan kehotus sit pyhien kestävyyteen ja uskoon, niin se on tosi tärkeä. Eli uskovien tulee pysyä uskollisina, lujana Kristuksessa, olla tarttumatta kostoon ja jättää oikeus Jumalan käsiin. No antikristus tunnistetaan sitten vielä ennen kaikkea hänen puheestaan. Se on julkeaa, se on valheellista, se on Jumalaa pilkkaava ja se on Raamatun vastaista. Hän on voimakas johtaja ja lopulta sitten myös sodan tuoja, vaikka puhuukin rauhasta. Tämä niin kuin kertauksena vähän viime kerrasta. No sitten jatketaan Johanneksen ilmestyksen kuvausta. Mä kutsusin sitä, tämä on kutsuttu tämmöiseksi epäpyhäksi kolminaisuudeksi. Ja mennään nyt siihen 3. persoonaan, joka on väärä profeetta. Mä luen ilmestyskirjan 13. luvun jakeesta 11. Ja minä näin toisen pedon nousevan maasta, ja sillä oli 2 sarvea, niin kuin karitsan sarvet, ja se puhui niin kuin lohikäärme. No mistä me sitten tiedetään, mitä tuolla toisella pedolla tarkoitetaan, kun eihän tässä puhuta väärästä profeetasta? No sen voin päätellä myöhemmin tuolla ilmestyskirjan tekstissä. Luvussa 20 ja 10 on tämmöinen paikka. Ja perkele heidän villitsensä heitetään tuli ja tulikivi järveen, jossa myös peto ja väärä profeetta ovat. Ja heitä vaivataan yöt päivät aina ja iankaikkisesti. Ja sitten vielä 19 ja 20. Ja peto otettiin kiinni ja sen kanssa väärä profeetta, joka sen nähden oli tehnyt ihmettekonsa, joilla hän oli eksyttänyt ne, jotka olivat ottaneet pedon merkin ja ne, jotka olivat sen kuvaa kumartaneet. Ne molemmat heitettiin elävältä tuliseen järveen, joka tulikiveä palaa. Eli tässä käy ilmi se, mitä tämä väärä profeetta on tehnyt, tai sillä hänelle annetaan myös nimi väärä profeetta tässä kohtaa. No, edellisessä jakeessa puhutaan siis perkeleestä, pedosta ja väärästä profeetasta. Perkele on lohikäärme, ensimmäinen peto sai kuolinhaavan ja sitten tämä toinen peto eli väärä profeetta teki ihmeitä. Tuosta aiemmin luettiin vielä se, että kuinka tämä väärä profeetta muistutti ulkoisesti karitsaa. Sillä oli karitsan sarvet, 2 sarvea, mutta se puhui niin kuin lohikäärme. Se tarkoittanee sitä, että nämä karitsan sarvet, että siinä on jotakin Kristuksen seuraajan olemuksesta
Toiset toki tulkitsee se jopa niin, että se olisi se antikristus, koska sillä on ikään kuin karitsan sarvet, mutta ymmärretään kuitenkin tätä taustaa vasten, että se on väärä profeetta. Mutta siinä on jotain Kristuksen olemuksesta siinä henkilössä. Hän on uskonnollinen ihminen, mutta hänen maailmankuvansa ja julistuksensa on sitten kuitenkin kaikkea muuta kuin kristillinen, koska hän puhuu kuin lohikärme tai peto. Hän vaikuttaa ulkoisesti kyllä karitsan ystävältä, mutta sisäisesti hän on ristivihollinen. Hän toimii antikristuksen pappina siinä mielessä, että hän eksyttää ihmisiä seuraamaan antikristusta. Ja sitten tuo maininta pedon haavasta toistetaan myös vielä tuossa jakeessa 12. Ja sekin lienee yksi tämmöinen lopuajan uskonnollisuuden yksi merkittävistä ihmeistä, josta ei tarkalleen ottaen tiedetä, mitä se tarkoittaa. Mä myöhemmin kyllä viittaan, tai mitä on ajateltu se myös tarkoittava. Mutta mietitäänpä hetki noita kahta edellä mainittua petoa, eli sitä antikristusta ja väärää profeettaa. Eli ensimmäinen on erittäin julkea, ja se haluaa avoimesti vainota ja tappaa kristittyjä. Siis päästä suoraan sanottuna kristitystä eroon. Mutta sitten tämä toinen peto, se on uskonnollinen ja jollain tavoin sellaisen kristillisen hapituksen, onko se oikein sanottu? Hapituksen, joo, omaava. Se ei tyydy tappamaan kristittyjä tästä ajasta, vaan se pyrkii myös eksyttämään heidät. Eli eksyttämään ikuiseen eroon Jumalasta. Helvettiin siis. Ja jos miettii, niin kumpi näistä edellä mainitusta pedoista on sitten lopulta petollisempi ja vaarallisempi? Sekö, joka ulkoisesti haluaa tappaa kristityt vai se, joka haluaa johtaa kristityt harhaan? Minun mielestä tämä uskonnollinen peto. Uskonnollisuus on suuri ja se on petollinen eksytys meidän ajassa myös. Esimerkiksi, jos ihminen erehdytetään luulemaan, että pelkkä lapsena saatu kaste ilman henkilökohtaista uskoa Jeesukseen Kristukseen riittää pelastukseen, niin se on suuri eksytys. Kukaan meistä ei pelastu sillä, että me mennään kirkon tai että meidän nimi on kirkon tai seurakunnan jäsen rekisterissä. Karitsan tuomioistuimen edessä merkkaa ainoastaan se, että onko ihmisessä pyhän hengen sinetti. Efesolaiskirja 11 ja 13 puhuu tästä. Tai se merkitsee, että onko ihminen uudesti syntynyt ylhäältä Jumalan lapseksi. On suuri harha ja eksytys olla uskonnollinen, jos Jeesus Kristus ei ole julistuksen ja pelastuksen ytimessä. Paavali kirjoitti Timoteukselle seuraavaa jumalisuuden ulkokuoresta. Mutta tiedä se, eli 2 Timoteus 3 ja 1, mutta tiedä se, että viimeisinä päivinä on tuleva vaikeita aikoja, sillä ihmiset ovat silloin itserakkaita, rahanahneita, kerskailijoita, ylpeitä, herjaajia, vanhemmilleen tottelemattomia, kiittämättömiä, epähurskaita, rakkaudettomia, epäsopuisia, panettelijoita, hillittömiä, raakoja, hyvän vihamiehiä, pettureita, väkivaltaisia, pöyhkeitä. He kumaa enemmän kuin Jumalaa rakastavia. Heissä on jumalisuuden ulkokuori, mutta he kieltävät sen voiman. Sen kaltaisia karta. Nyt mä mietin sitä, että katsonko mä nyt itse liian synkin, katsonko mä tätä ympäröivää yhteiskuntaa nyt liian synkkien lasien lävitse. Arvioikaa te itse sitä. Mutta kuitenkin minusta näyttää siltä, että tämä Paavalin kuvauksen kaltaisia ihmisiä on ajassamme yllättävän paljon. Ja osa noista Paavalin mainitsemista ominaisuuksista, niin ne näyttää niin kuin tämän ajan hengen mukaan olevan jopa tavoiteltavia. Mä poimin muutamia noita asioita noista jakeista liittyen tähän meidän aikaan. Itserakkaus. Meidän ajassa se ilmenee esimerkiksi ylenpalttisena itseensä satsaamisena. Tai niin, että lähimmäiset nähdään lähinnä sellaisena käyttöhyödykkeinä. Tai raha-ahneus. Raha oltava enemmän kuin kohtuullinen elämä vaatisi. Ja mikä ei tunnu riittävän.
ja vähempiosaisille ei oikein voi lahjoittaa edes, koska tarvitsee rahat omiin menoihin. Kerskailu, se näkyy semmoisena yltiöpäisenä itsensä kehumisena ja esiin tuomisena. Ylpeys, jossa korostetaan itseä ja pyritään painamaan toista alaspäin. Tottelemattomuus vanhempia kohtaan, se on yleistä. No myös opettajien auktoriteettiäkin on riisuttu myös ihan yhteiskunnan toimesta. No sitten rakkaudettomuus, joka ilmenee itsekkyytenä ja välinpitämättömyytenä lähimmäisiä kohtaan. Panettelu ja solvaaminen, taitaa olla vähän liiankin tuttua sosiaalisessa mediassa varsinkin. No sitten hillittömyys ja hekuman rakastaminen mainonnassa, elokuvissa, ihmisten asenteissa ja elämässä. Heti mulle kaikki tänne asenne. No sitten jumalisuuden ulkokuori. Puhutaan ehkä hyvistä tavoitteista, hyvistä periaatteista. Puhutaan lähimmäisen huomioon ottamisesta. Mutta sitten kuitenkin sydän ja todellinen toiminta lähimmäistä kohtaan, niin se onkin kaukana siitä. Viimeisimpänä mulla tulee mieleen joidenkin poliitikkojen käytös, mistä nyt on puhuttu ihan mediassakin. Eikä he luonnollisesti ole ainoita. Tietysti siihen puututaan herkemmin sitten. No, meidän ajassa on siis paljon nähtävissä sitä samaa, mitä tuo toinen peto itse asiassa edustaa. Elämän kristillisyyden vihollisia on usein myös uskonnolliset tahot. Esimerkkinä minulla nousee mieleen katolisen kirkon inkvisitio. Sen tehtävän oli etsiä, tutkia ja tuomita harhaoppisiksi katsottuja ihmisiä. Mutta sitten loppujen lopulta toiminnan kohteena oli usein elävät, Jumalaa kunnioittavat kristityt, elävässä suhteessa elävät. No tämän päivän Suomessa osa luterilaisen kirkon piispoista suhtautuu suorastaan vihamielisesti joihinkin kirkon sisäisiin Jumalan palvelusyhteisöihin, mikä on tosi surullista. Ja sitten toisaalta piispat on hyväksymässä sellaisia aatteita ja ideologioita, jotka on selkeästi ristiriidassa Jumalan sanan ja periaatteiden kanssa. Ne markkinoidaan kyllä hyvää tarkoittavina, mutta todellisuudessa ne on harhaoppia ja eksyttää monet totuudesta. Eli lähimmäisen rakkauden ja suvaitsevaisuuden nimissä seurakuntaan tuodaan sisälle haureus ja luonnottomat suhteet. Tai sitten epäjumalien riivaajien palvonta, niin se tulee sisään seurakuntaa hiljaisuuden ja itsensä kehittämisen kaavussa. Ja näin se eksyttää ne ihmiset, jotka ei ole vielä juurtuneet Jeesukseen Kristukseen. No sitten vielä jotain katolisesta kirkosta. Mä mukailen seuraavassani luterilainen.net-sivustoa, jota ylläpitää Suomen evankelis-luterilainen lähetyshiippakunta. Ei mulla toki se ainoa lähde ole, mutta siis lainaan sitä nyt tässä kohtaa. Eli roomalaiskatolisen uskon mukaan Paavi on Kristuksen perustaman maanpäällisen kirkon pää ja Kristuksen sijainen maan päällä. Paavin myös sanotaan olevan erehtymätön silloin, kun hän puhuu ex cathedra, eli istuimelta, Paavin istuimelta. No sitten vielä lainaus jatkuu myöhemmin. Nykyinen roomalaiskatolinen kirkko ei opeta paaviudesta yhtä jyrkin sanakääntein kuin Lutherin aikana, mutta mitään muutosta kirkon virallisen oppiin Paavista ei ole kuitenkaan tehty. Ja sitten Johannes Paavi II oli itsestään selvää, että jos kirkkojen välille syntyy yhteys, tulee sen olla yhteyttä Rooman piispan alaisuudessa. Itse mä olen päättynyt siihen johtopäätöksestä, että Paavin virka täyttää antikristillisen tunnusmerkistön. Mä en hirveän mielelläni haluaisi puhua ikään kuin toisista seurakunnista tai yhteisöistä pahaa. Mutta sitten on jotakin sellaisia niin kuin ylittämättömiä asioita, että mä haluan ne tuoda vaan esiin ja tuoda sen näkemyksen, minkä mä siitä näen. Eli antikristillisen hengen vaikutusta, jota myös se väärä profeetta nimenomaan ilmentää, niin sitä on voinut nähdä jo maailman sivu ja voi edelleen nähdä. No sitten pedon saamaa kuolin haavaa, niin sitä on tulkittu myös seuraavasti.
Eli se kuolinhaava on nähty paaviuden merkityksen vähenemisenä esimerkiksi silloin uskonpuhdistuksen myötä. Silloin kun uskonpuhdistus oli voimissaan, niin ikään kuin paavin valta pikkuhiljaa mureni. Ja se, että sitten kuolinhaava parantuu, se tarkoittaa sitä, että myöhemmin paavin valta sitten kasvaa tulevaisuudessa. Tuollaista kehitystähän on ollut toisaalta nähtävissä viimeaikaisten paavien toiminnassa ja pyrkimyksessä. Hehän ovat käyneet myös sitten aktiivisia neuvotteluja, eli esimerkiksi islamistien kanssa tai muslimien kanssa. Ja on puhuttu tämmöisestä yhteisuskonnosta kuin krislamista. En tiedä, kuinka monelle tämmöinen sana on tuttu. Ikään kuin kristinuskon ja islamin yhdistelmä, eli ikään kuin kristityt ja muslimit voisi palvella samaa Jumalaa. No, mutta se tulee tiivistymään loppuaikoja kohti mentäessä. Se personoituu tiettyyn henkilöön. Onko se sitten paavi tai joku muu, se jää sitten nähtäväksi. En lähde tässä sellaisia profeetioita tuomaan. No, kirkkojen maailmanneuvosto, se pyrkii näkyvällä kirkolliseen yhteyteen, näkyvään yhteyteen hinnalla millä hyvänsä. Ensiksi pyritään kristittyjen yhteyteen ja lopulta sitten kaikkien uskontojen näkyvään yhteyteen. New Age sopii myös semmoiseen lopuajalliseen kirkolliseen kuvaan. Kaikki käy, jos se vain tuntuu joltakin tai hyvältä. Eli oikea oppi saa antaa tilaa oikeille kokemuksille ikään kuin. No, mä palaan vielä väärään profeettaan. Eli tämä väärä profeetta, se on uskonnollinen johtaja, joka palvelee enemmän ensimmäistä petoa eli antikristusta kuin Jumalaa. Ja Raamattu jatkaa näin. Se käyttää kaikkia ensimmäisen pedon valtaa sen nähden ja saa maan ja sen asukkaat kumartamaan ensimmäistä petoa, sitä jonka kuolinhaava parantui. Saatanahan pyrkii vääristämään kaiken. Ja niin kuin me tuosta edellisestäkin tekstistä voidaan lukea. Eli samoin kuin Pyhä Henki kirkastaa Jeesusta, Kristusta, ja kerää Jeesukselle maan päältä morsiammen, niin nyt tämä toinen peto, tämä väärä profeetta, tekee tunnetuksi sitten ensimmäistä petoa, eli antikristusta. Tämmöinen lopunajallinen uskonnollisuus ja sen edustajana väärä profeetta niin on sidoksissa poliittisiin vallanpitäjiin. Lopuajan kirkko se luopuu kuuliaisuudesta Kristukselle ja kuuntelee enemmän vallanpitäjiä. Se myy itsensä rahasta ja hyväksynnästä Jumalan viholliselle. Mutta lopulta sitten sellaista kirkkoa siedetään ja hyväksytään vain niin kauan kuin se pidättäytyy arvostelemasta johtajia. No hyviä esimerkkejä tästä on ollut tämmöiset diktatuurit tai sellaiset hallitukset ja niiden suhde kristilliseen kirkkoon. Esimerkiksi Neuvostoliitto, Natsi-Saksa, Kiina. Kiinassakin on tämä 3 itsen liike tai kirkko. Ja sitten kristinusko saatetaan valjastaa puolueen vallan välineeksi. Eli siitä kuoritaan pois kaikki sellainen, mikä sotii puolueen päämääriä vastaan. Itse mä näen tuoreempana esimerkkinä poliitikon ja kirkon tämmöisestä epäpyöstä liitosta. Tai jos ajattelin, niin mulle tulee mieleen nyt Venäjä. Siellä presidentti Vladimir Putin on erässä kommentissa sotaan liittyen todennut näin, että sota voitetaan opettajilla ja papeilla. Eli ajatus on se, että kasvatetaan ikään kuin nuori sukupolvi opettajien kautta, papiston kautta sitten patrioteiksi, isänmaallisiksi ja vihaamaan sitten ehkä jotakin vihollista. No, jos kirkko tai seurakunta alkaa etsimään valtaapitävien suosiota Jumalan sanan kustannuksella, niin se ihan varmasti kyllä menettää voimansa. Ja siitä tulee semmoinen elävän kristillisyyden pahin maallinen uhka. Ja Jumala varoittaa eksyttävästä uskonnollisuudesta lopun aikana, ja on se sitten kristillismielistä, uskonnollista tai sekulaaria filosofiaa. Paavali varoitti Timoteusta näin. 2. Timoteuskirja 2:9-10. Tuon laittoman tuleminen tapahtuu saatanan vaikutuksesta valheen kaikilla voimalla, tunnusteon ja ihmein, kaikin vääryyden viettelyksen niille, jotka joutuvat kadotukseen, koska he eivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen voidakseen pelastua. Eli väärän profeetan eksyttämiksi tulee lopulta ne, jotka ei rakasta totuutta, vaan on mieltyneet elämään valheessa. No väärä profeetta tekee ihmeitä
Jatkan Raamatusta. Ja se tekee suuria ihmeitä niin, että saa tulenkin taivaasta lankeamaan maahan ihmisten nähden, ja se villitsee maan päällä asuvaiset niillä ihmeillä, joita sen sallittiin tehdä pedon nähden. Se yllyttää maan päällä asuvaiset tekemään sen pedon kuvan, jossa oli miekan haava ja virkosi. Eli väärä profeetta tekee ihmeitä. Taivaasta lankeavaa tulta ei ole tarkemmin selitytty, että miltä se sitten näyttäisi. Mutta jos mietitään sitä, että pyhä henki tuli tulen muodossa Jeesuksen seuraajien ylle silloin ensimmäisenä helluntaina. Ja helluntain vaikutus oli se, että se voimaannutti nämä Jeesuksen seuraajat. Ja nyt teksti kertoo, kuinka peto langettaa tulen taivaasta. Onko se tämä tekstin kuvaama tuli sitten semmoista, tämä tulen lankeaminen taivaasta, niin väärää tulta, väärää voimaa, joka pyrkii eksyttämään sitten myös jopa Jeesuksen seuraajia. Myöhemminhän ilmestyskirjan luvussa 16 ja 13 puhutaan 7 vihan maljasta ja siinä yhteydessä mainitaan, kuinka lohikäärmeen, antikristuksen ja väärän profeetan suusta lähtee 3 sammakon muotoista henkeä. Ja ne on riivaajien henkiä ja ne tekee ihmeitä. Täällä ilmestyskirjassahan toistuu tämä kolmen teema koko ajan, ikään kuin toistetaan sitä samaa asiaa eri puolilta, niin siinä mielessä tämä ikään kuin avaisi sitä, että ikään kuin nämä riivaajahenget toimii myös tämän väärän profeetan kautta ja hän tekee ihmeitä. Mutta tuolla tulen taivaasta alas tulemisella, niin sillä on se vaikutus, että se villitsee ihmiset palvelemaan antikristusta. Eli tämä tuli ja ihmeet siis johtaa ihmisiä pois todellisen Kristuksen ja vapahtajan yhteydestä. Ja kuitenkin se voima, jolla ne ihmeet tapahtuu, niin se on saatanasta. Ihmeet kuuluu elävään uskoon. Se on tärkeää muistaa. Se kuuluu elävään uskoon ja kristillisyyteen. Mutta niitä esiintyy myös harhaoppien ja uskontojen yhteydessä. Ihme itsessään ei ole koskaan tae siitä, että julistus olisi raamatullista tai että se olisi Jumalasta. Raamattu kehottaa koettelemaan kaiken. 1 Tessalonikalais 5.19 sanoo näin: henkeä älkää sammuttako, profetoimista älkää väheksykö, mutta koetelkaa kaikki ja pitäkää se, mikä on hyvää. No mistä sitten tietää, onko se julistus Jumalasta? Tai onko ihmeet Jumalan mielen mukaisia? Tai onko se hyvää? No julistuksen tulisi aina olla linjassa Raamatun kokonaisilmoituksen kanssa. Sehän tietysti tarkoittaa sitä, että Raamattua pitäisi jonkin verran tuntea, että voi arvioida. 1. Johanneksen kirja sanoo näin 4, 1 ja 3. Rakkaani, älkää uskoko jokaista henkeä, vaan koetelkaa henget, ovatko ne Jumalasta, sillä monta väärää profeettaa on lähtenyt maailmaan. Tästä te tunnette Jumalan hengen. Jokainen henki, joka tunnustaa Jeesuksen Kristukseksi lihan tulleeksi, on Jumalasta. Yksikään henki, joka ei tunnusta Jeesusta, ei ole Jumalasta. Sellainen on antikristuksen henki, jonka te olette kuulleet olevan tulossa ja joka jo nyt on maailmassa. Eli aidon julistuksen, aidon evankeliumin tunnistaa siitä, että se julistaa Jeesuksen Kristuksen tulleen ihmiseksi. Niin, että Jeesus on lihassa. Hän oli ihmisenä ja tosi ihmisenä ja tosi Jumalana hän sovitti maailman synnit. Tosi ihminen ja tosi Jumala samassa persoonassa hän saattoi sovittaa maailman synnit Jumalan kanssa. Aito evankeliumi osoittaa ihmisen syntiseksi ja niin ollen myös sen, että ihminen tämä on itsessään täysin kelvoton Jumalan pyhyyden edessä. Ihminen ei omilla ansioilla voi ansaita Jumalan hyväksyntää. Aito evankeliumi pitää sisällään julistuksen, kehotuksen siitä, että tulee kääntyä pois synneistä Jumalan puoleen. Aito evankeliumi julistaa Jeesuksen Kristuksen sovitusta ihmisen ja Jumalan välille. Aito evankeliumi omistetaan uskon kautta Jeesukseen Kristukseen, ei tekojen kautta. Aito evankeliumi julistaa Jeesuksen Kristuksen ylösnousemusta. Aito evankeliumi julistaa Jeesuksen Kristuksen veren puhdistavaa, parantavaa ja vapauttavaa voimaa.
Ja nyt erityisesti tekee mieli, kun käsi on oikein kipeä, niin julistaa sitä, että Jeesus on parantaja. Jeesus parantaa tänäänkin. Vaikka ei Jeesus parantaisi nyt mun kättäni, niin mä tiedän, että Jeesus on parantaja. Jeesuksen veressä on parantava voima. Ihan totta. Ihan kiusallanikin julistan sitä. No en kiusallani, vaan Jeesuksen nimessä Jumalan armosta. Jeesuksen veressä on voima, joka vapauttaa synnin ja perkeleen vallasta. Eli kun pidät katseesi ja turvasi Jeesuksessa Kristuksessa, kun juurrut häneen, kun rukoilet häntä, kun etsit hänen tahtoaan ja hänen voimaansa, niin silloin et eksy Jeesuksesta Kristuksesta. Ei tarvitse pelätä sitä, että eksyt väärän profeetan tai siihen antikristillisen henkeen, niin että tulisit eksytetyksi. Silloinkaan, vaikka sä kuulisit sitä väärää julistusta, koska silloin se, mikä sinussa se on suurempi kuin se, mikä on maailmassa. No entä sitten väärä evankeliumi? Se ei tunnusta Jeesusta Kristusta lihaan tulleeksi Jumalaksi. Silloin Jeesus on vain profeetta, suuri opettaja tai ihmeiden tekijä. Esimerkiksi islam opettaa Jeesuksen olevan profeetta, mutta ei Jumala tai Jumalan poika. Eli näin me tiedetään siitä, että islam on antikristillinen uskonto, jonka takana on saatana. Myöskään julistus Jumalan rakkaudesta ilman tuomiota synnistä, se ei ole aitoa evankeliumia. Ilman, että kerrotaan, että synnin palkka on kuolema, niin ei se ole aitoa evankeliumia. On väärää evankeliumia julistaa syntien anteeksi antamusta ilman kääntymystä Jumalan tahtoon. Eli väärä evankeliumi usein se myös korottaa julistajaa ja hänen tekemisiään, ei Jeesusta Kristusta. Väärä evankeliumi korottaa enemmän ihmeitä kuin parannuksen tarvetta. Väärä evankeliumi katsoo ihmisen omiin ansioihin Kristuksen ansion sijasta. Väärä evankeliumi johtaa ihmisen tekojen orjuuteen ja yrittämiseen vapauden sijasta. Ja väärä evankeliumi johtaa sitten lopulta myös palvomaan antikristusta, uskonnollista johtajaa Jeesuksen Kristuksen sijaan. Antikristuksihan on ollut jo maailman sivu, mutta todennäköisesti tulee vielä sitten tämmöinen yksi ylitse muiden antikristus. No sitten mä palaan tekstiin. Ja sille annettiin valta antaa pedonkuvalle henki, että pedonkuva puhuisikin ja saisi aikaan, että ketkä vain eivät kumartaneet pedonkuvaa, ne tapettaisiin. Eli väärä profeetta hullannuttaa sitten ihmiset palvomaan antikristusta. Ja antikristus haluaa itselleen Jumalan aseman ja palvonnan. Tuossa puhutaan puhuvasta patsaasta tai kuvasta, niin sitä en lähde kyllä arvuuttelemaan, mikä se on, mitä se tarkoittaa. Joku on ajatellut, että se on televisio esimerkiksi tai joku tämmöinen kaksisuuntainen mahdollisuus kommunikaatio, mutta sen aika tulee näyttää. Mutta siitä tuo jae mun mielestä on kuvaus siitä, että se kertoo siitä, että silloin vallalla on täysi diktatuuri ja valvontayhteiskunta. Nykyteologiallahan tämmöinen on varmastikin aika lailla toteutettavissa. No mitä se tuo totaalinen toimintamalli sitten saakaan aikaan, niin luetaan siitä. Ja se saa kaikki pienet ja suuret, sekä rikkaat että köyhät, sekä vapaat että orjat panemaan merkin oikeaan käteensä tai otsaansa. Ettei kukaan muu voisi ostaa eikä myydä kuin se, jossa on merkki, pedon nimi tai sen nimen luku. Tässä on viisaus, jolla ymmärrys on, se laskikoon pedon luvun, sillä se on ihmisen luku ja se luku on 666. Ja jälleen tässä me voidaan nähdä se, kuinka saatana vääristää sitä, mikä on alkuperäistä ja Jumalan luomaa hyvää. Nimittäin tuo mun edellä lukemani teksti, niin siinä voidaan nähdä viittaus tämmöiseen hebrealaiseen rukoukseen kuin sheema, kun puhutaan oikeasta kädestä ja otsasta. Tuo sheema-nimi tulee
tuon rukouksen ensimmäisestä hebreankielisestä sanasta, joka on siis seema, ja se tarkoittaa, että kuule. Ja siinä rukouksessa niin tunnustetaan uskollisuus Jumalalle. Tämä rukous löytyy 5. Mooseksen kirjeestä, sieltä luvusta 6 jakeet 4 ja 8. Eli kuule Israel, Herra meidän Jumalamme, Herra on yksi. Ja rakasta Herraa sinun Jumalasi, kaikesta sydämestäsi ja kaikesta sielustasi ja kaikesta voimastasi. Uudessa testamentissa on vielä lisäys ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Nämä sanat, jotka minä tänä päivänä sinulle annan, painukoot sydämeesi. Ja teroitan niitä lastesi mieleen ja puhu niistä kotona istuessasi ja tietä käydessäsi, maata pannessasi ja ylös noustessasi. Ja sido ne merkiksi käteesi ja ne olkoot muistolauseena sinun otsallasi. Nykyisinkin vielä ortodoksi juutalaiset, perinteiset juutalaiset käyttää raamatulaiset koteloita kädessään ja otsassaan, rukoillessaan. No Herra tuskin tarkoitti niin kirjaimellista toimintaa kuin mitä nyt juutalaiset harjoittaa, vaan ymmärrän, että se on vielä paljon syvällisempää. Eli siinä Jumala toivoo, että me ihminen eläisi hänen tahdossaan. Sellaista elämää, joka on Jumalan sanan ja tahdon mukaista mielessä ja ajatuksessa. Ja sitten myös sitä, että teot, mitä me tehdään käsillä, ne olisi sopusoinnussa hänen tahtonsa kanssa. Tämä merkin ottaminen käteen, se kertoo siitä, että Antikristus haluaa ottaa Jumalan paikan väkisin ihmisen elämässä ja mielessä. Siihen voi hyvinkin olla, että siihen käytetään esimerkiksi sitten ihan konkreettisesti myös sitä, että onko se sitten mikrosirun sijoittaminen käteen tai otsaan, niin että sitten vain sellaisen omaavalla olisi mahdollisuus kaupankäyntiin. Nykyteknologiahan senkin mahdollistaa ja onhan ihmisiä jo, jotka on vapaaehtoisesti ottaneet tällaisen mikrosirun, jota voi käyttää sitten esimerkiksi työpaikalla ovien avaamisessa tai pankkikorttina ikään kuin maksaa sitten rahalla. Mutta se siru itsessään, mä näen niin, että ei se vielä itsessään ole pedon merkki, vaan se ratkaisee, että mitä sen käyttäjältä edellytetään. Eli on sitten kyseessä ihon alle kehon sijoitettava tämmöinen tunnistautumisväline tai jotain muuta, niin ei se asian kanssa kannata lähteä vielä laukalle tässä kohtaa. Ja ymmärrän niin, että ei sitä pedon merkkiä voi vahingossa ottaa, vaan kyllä se pitää sisällään sen ajatuksen, että ihmisen on tunnustauduttava tämän pedon vallan alaisuuteen. On sitten kyseessä joku hallitseva persoona tai tämmöinen maailman hallitus. Tuo pedon luku on kiinnostunut ihmisiä varmasti siitä saakka, kun tuo teksti on Raamattuun tallennettu. Mutta näin ajatellaan myös, että tuo luku ei ollut Johannekselle yhtään mikään mysteeri. Nimittäin hebreassa kirjaimet, niillä on myös numeroarvo, eli riippuen kirjaimesta, niin se on tietty numero. Ja jos kirjoittaa kreikan kielen sanat, esimerkiksi keisari Nero tai peto hebreaksi, niin sen kummankin nimen lukuarvo on 666. Nero tuskin oli tuon luvun tai näyn ainoa täyttymys. Nero on vaan siitä lähiajalta poimittu tämmöinen. Mutta sitten jos mietitään sitä kokonaisuutta, niin mä näen itse ja ymmärrän sen niin, että Daniel näki niin kun, ylipäätään kun Daniel näki jo siellä omissa ilmestyksissään näitä petoja, ja kukin niistä korosti sitä omaa voimaansa. Ja oikeastaan ne maailman vallat, mitä Daniel näki, niin ne korotti niin kuin sen oman voimansa ja turvallisuutensa epäjumalaksi. Niin kuin Babylonin, jos muistatte tämän kuningas Belsassarin, ei Belsassari, vaan tämä, mikä tuli mielisairaaksi, tämä Nebukadnessar. Niin kuinka hän niin kuin ajatteli, että hän itse omalla voimallaan saanut kaiken aikaan. Hän ikään kuin itse korotti itse kaiken yläpuolelle. Ja silloin kun ihminen tai valtakunta toimii näin, niin siitä tulee silloin pedon valtakunta.
Ja tavallaan ikään kuin näitä pedon valtakuntia on ollut ikään kuin vuosisatojen ja tuhansien saatossa ja useitakin. Eli siinä mielessä ilmestyskirjakin myös niin kuin osaltaan niin kuin missä tahansa aikakaudessa me uskovat ollaankaan eletty, niin me ollaan voitu saada sieltä vahvistusta tavalla, että aina kun ihminen tai valtakunta lankeaa ikään kuin nostamaan itsensä yli Jumalan vertaiseksi, niin silloin siitä tulee pedon valtakunta ja siitä ei hyvää seuraa. Ja sama koskee edelleen kaikkia valtakuntia, edelleen kaikkia kansoja. Me on hirveän helppo nähdä, niin kuin, että ne valtakunnat tai ne kansakunnat, joilla menee oikein hyvin, niin herkästi ajatella, että me omalla viisaudellamme olemme tämän tienanneet. Mä luulen, että ehkä joku suomalaisistakin saattaa ajatella, että me ollaan niin hyvä ja viksu kansa, niin sillähän me näin hyvin täällä pärjätään. Vaikka itse asiassa nyt moni asia ei ehkä on niin hirveän hyvin, mutta moni asia on kuitenkin tosi hyvin. Tai sitten näin. Mutta silloin, jos se tavallaan nousee niin sanotusti pissa päähän ja ruvetaan sitten alentamaan Herraa ja me ei nähdäkään, että se on Jumalan siunausta, niin sitten käy. Sitten siitä ei hyvä heilu. Eli se, mikä meidän on hyvä ja tärkeää muistaa koko ajan, että Jeesus Kristus on Herra ja hän on viimeisenä seisovana tämän maan multien päällä, tämän maailman multien päällä. Ja lopulta kaikki Jumalaa vastustavat ja antikristilliset voimat, ne tullaan tuomitsemaan vanhurskaasti. Ja niiden vaikutus tulee lopullisesti kerran päättymään. Tämä hullu mylly tulee loppumaan. Ja Jeesus Kristus on se persona ja Jumala, joka avaa ne kirjakäärön sinetit. Tämä on Jeesuksen käsissä, muistetaan se koko ajan. Ja mitkä tahansa meitä ihmisiä kohtaa. Sitten jos me ajatellaan niin kuin tässä henkilökohtaisessa elämässä. No meikäläinen on nyt yhden viikonkin puhunut tämän käteensä kanssa ja tuntuu, että pälli ihan sekaisin. Mutta siitä huolimatta niin kun tajuaa, että tapahtuu mulle mitä tahansa, niin kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Vaikka tapahtuu sellaisia asioita, mitä mä en niin haluaisi missään nimessä ottaa vastaan. Mä haluaisin heti irti ja eroon niistä. Mä tiedän, että tämä on Jumalan kädessä. Mä saan luottaa siihen. Ei Jumalan huolenpito ole vain silloin, kun kaikki menee hyvin ja näyttää hyvältä. Vaan Jumalan huolenpito on silloinkin, kun ahistaa ja puristaa. Ja silloinkin saa huutaa Jeesuksen puoleen. Ja silloin, kun se tuska on oikein suurimmillaan, sä voit vaan huutaa, että Jeesus auta. Ei tarvitse olla joku liturgia, että kun mä rukoilen oikein, kun mä asetan sanani oikein, sitten Jeesus kuulee. Sydämestä tuleva rukous kuullaan aina. Jeesus varmasti kuulee sen. Eli Jeesuksessa Kristuksessa kaikki tämän maailman vaiheet saa täyttymyksensä. Jeesus Kristus on Herra nyt ja aina ja iankaikkisesti. Aamen. Kiitos elävä Jumala, että sinä olet totisesti. Me julistetaan sun herruuttasi tänäänkin, Herra. Me annetaan yksin kunnia ja ylistys sinulle. Sinulle Jeesus, joka olet herrojen Herra ja kuningasten kuningas, jonka nimi on ylempänä kaikkia hallituksia, valtoja, voimia ja herrauksia ja jokaista nimeä, joka mainitaan tässä ja tulevassa maailman ajassa, Herra. Me tunnustetaan sinun herruutesi. Ei ole muita jumaluuksia, ei ole muita jumalia. Sinä olet herrojen Herra, sinä olet kuningasten kuningas, sinä, Isä, Poika, Pyhä Henki, Herra. Me ylistetään, me korotetaan, me palvotaan sinua, Herra. Ja kiitos, Herra, että sä olet tänään meidän syntiemme sovittaja, Herra. Kiitos, että kuka tahansa on tämän äänen kuuluvilla, Herra. Kiitos, että me saadaan jokainen kääntyä Jeesuksen Kristuksen puoleen pyytää. Anna meille meidän syntimme anteeksi, Herra. Pese verelläsi puhtaaksi, Herra, kaikesta lihan ja mielen saastutuksesta, Herra. Kiitos, Jeesus, siitä, mitä sinä teet, Herra. Ja kiitos siitä myös, mitä sinä luot meissä uutta, Herra. Kiitos, että Jeesus sun veren voiman kautta sä oot antanut meille voiman myös elää uutta elämää. Ei ainoastaan niin, että me
joka aina saadaan pyytää syntiimme anteeksi. Aamen, kiitos siitä Herra, mutta kiitos siitä, että me saadaan myös uskoa se Herra, että sä annat meille voiman elää pyhää, vanhurskasta, oikeamielistä elämää sinussa. Ja pyydetään sitä, että me saadaan kasvaa siinä armossa niin, että sun armosi saa kasvattaa meitä, että me hyljätään niin, että me saadaan hyljätä jumalattomuus, maailmalliset himot. Meidän ei tarvitse enää elää himojemme mukaan, vaan me saadaan elää vapaana niistä, Herra. Kiitos, että sun veressä on voima, Herra. Kiitos, sä oot voittanut kaiken antikristillisen vallan, Herra. Vaikka me paljon on nyt puhuttu, Herra, me ilmestyskirjasta ollaan näitä luettu, niitä tapahtumia, niin kiitos, me koko ajan saadaan muistaa, me tiedetään, Herra. Sinä olet kaiken pää, Herra. Sinä ohjaat aikakaudet, valtakunnat, ihmiset, päättäjät, kaikki on sun kädessä, Herra. Me kaikki ihmiset ollaan sun kädessä, Herra. Ja tänäänkin, Herra, ja kiitos, sä näet meidät myös näet kansakuntina, mutta näet myös yksilöinä, Herra. Kiitos, sä tiedät, mitä meidän rauhamme tällä hetkellä kuuluu, Herra. Sä tiedät, Herra, ne, jotka taistelee, Herra, mitä erilaisimpia asioiden kanssa. Sä näet, mitä erilaisimpia asioiden kanssa me taistellaan, niin kiitos, että me saadaan tässäkin, Herra, tulla Jeesus sun eteesi. Auta Jeesus, tapahtuko sun tahtos. Auta Herra taipumaan sun tahtos. Auta jos odottamaan sun tahtoa, Herra. Auta olemaan kärsivällinen, Herra. Auta kestämään kipua, Herra. Auta kestämään tuskaa, Herra. Ja paranna ja vapauta, Herra, sairauden voimista ja valloista, Herra. Kiitos, me saadaan Jeesus sun nimessä ja veressä nuhdella kaikkea pimeyden voimaa, kaikkea sairauden voimaa ja julistetaan terveyttä ja parantumista, Jeesus, sun verihaavoissa, Herra. Kiitos, että sinä olet meidän parantajamme, Herra. Me emme omalla uskolla me itseämme tässä paranna, vaan Jeesus, sinä parannat, Herra, ja sun puolesi me käännytään, Herra. Tapahtukoon sun tahtos, Herra. Ja pyydetään myös sitä, että täytät, Herra, meidät pyhällä hengelläsi, Herra. Kiitos Jeesus siitä, että sä oot luvannut antaa meille voiman vaeltaa sun lapsena, Herra. Ja tänäänkin me tarvitaan pyhän hengen voima ja voitelu meidän yllemme, Herra. Ei niin, että me mennään jollain muutaman vuoden takaisella tai eilisellä voimalla, vaan Herra tähänkin hetkiä, tähänkin päivään, Herra, tuleviin päiviin, Herra. Me pyydetään, Herra, ilmestys sä, Isä Jeesuksen nimessä. Kiitos siitä, mitä sinä teet, Herra. Kiitos, sä oot kaikki valtias Jumala. Anna meille viisauden ja ilmestyksen henkeä sun tuntemiseen, Herra, niin että me voitaisiin taas uudelleen kirkkaammin nähdä, Herra, kuinka kaikki on sun kädessä, Herra. Kuinka me kirkkaammin voidaan nähdä, kuinka paljon sä meitä rakastat, kuinka me selkeämmin voimme nähdä, Herra, kuinka sä oot kätkenyt monet siunaukset, oot lahjoittanut ne meille Jeesuksessa Kristuksessa, Herra, niin että me saadaan ne omistaa niin, että me ollaan tänään sinun lapsiasi, Herra, niin että me ollaan kuninkaan perillisiä, Herra, me ollaan kuninkaan tyttäriä ja poikia, Herra. Kiitos siitä, rakas Jeesus. Ja auta meitä myös rakastamaan toinen toistamme. Auta meitä kärsimään toinen toistamme rakkaudessa, Herra. Pyydetään tätä, Herra, anna sun armoa, Isä Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra, tästä yhteydestä. Kiitos tästä seurakunnasta. Kiitos tästä kodista, Herra. Siunaa jokaista meitä, Herra. Tapahtukoon sun hyvä tahto jokaisen elämässä, Herra. Vielä enenevässä määrin, kun me tässä osataan toisillemme pyytääkään, Herra. Tapahtukoon, Isä, sun hyvä tahtosi. Kiitos siitä, mitä sinä teet. Ole ylistetty, Herra, kunnioitettu. Isä, Poika ja Pyhä Henki. Aamen.